Olet muun muassa Naisyrittäjyyskeskuksen toimitusjohtaja. Miten naisyrittäjien työuraa ja sitä kautta ansioita ja eläkettä parannettaisiin? No, tällä hetkellä naisyrittäjät ja muutkin yrittäjät ovat maksimissaan äitiyslomalla, hoitovapaalla jopa 3 vuotta. Ja mä ehdotankin, että hoitovapaata hieman lyhennettäisiin 3 vuodesta 2 vuoteen. On tärkeää saada naiset nopeammin työelämään takaisin ja yrittämään. Eli hoitovapaan lyhennys olisi yksi keino. Entä perhevapaiden kustannusten jako? Perhevapaan kustannusten jakamista on keskusteltu monta vuotta ja asia ei ole vielä edennyt kovin paljon. Mä itse kannatan tällä hetkellä Juha Sipilän ehdotusta, jossa työnantajalle aletaan maksamaan kertakorvaus 2500 € siinä vaiheessa, kun äiti jää työpaikalta äitiyslomalle. Niin tämä kertakorvaus sitten katetaan valtion varoista ja se katetaan hieman korottamalla sairausvakuutusmaksua. Entä miten yrittäjänainen parantaa eläkettään? No, tällä hetkellä yrittäjänaisten eläkkeet on noin 800 € kuukaudessa ja kun Helsingissä asutaan, niin se ei välttämättä ole kovin paljon elämiseen. Eli se ei ole riittävä eläkkeen taso. Mun mielestäni naisyrittäjien on katsottava itseään peiliin ja tehtävä asialle jotain yrittäjävuosien aikana. Eli on tärkeää myöskin, että naisyrittäjät huolehtivat omasta eläketasostaan riittävälle tasolle. Ei tarvitse sitten vanhana ihan kauhean pienellä eläkkeellä pärjäillä.